Rasismi tekee susta orjan paksille. Silleen luodaan yhteiskunta meidän lapsille. Ja seuraaville seuraajille pohjat on kaivoo. Auringonlasku horisontista pidättelee mun raivoo. 300 000 ilman duunia dingossa. Kaikki mukaan kunnossa yritetään nuori brainwashaa. Systeemi fronttaa, pistää vasemmiston kontaa. Sekailija baasi paino sekin uppos konkaa. Elä miten ajattelet on se elämäsi anti. Simo meidän kouluston linnas mielipidevanki. Muka ilman koulutusta jo elämällä spricey. Pitäis ylös nostaa host ja muuta oikeesti shaisi. Liian moni on jo orava pyörää kaapattu. Puudes ateisti mulle spreikannut raamattu. Turha boustaa, meidän pitää oppi joustaa. Babylon on päässä, sinne vielä noustaa. Tasa-arvo, ei oo ihmisille tarmo. Tasa-arvo, ei oo ihmisille armo. Tasa-arvo, ei oo ihmisille tarmo. Tasa-arvo, ei oo ihmisille armo. Yrittää yritykset ostaa sun sielu. Älä pistä oikeasta propagandaa sun pieneen nieluun. Pistä nuolle jousee, rupee pressure nousee. Ammun kritiikki, älä usko siihen souseen. Hip-hop fundamentalisti, depa sukupuutto. MC punainen tiili kylille jää hyvän suukko. Tänään räppi ja politiikka on samanlainen soppa. Vaikee tiena elantonsa ja puhuu lisäks totta. Pelkkää rakkautta, ei bifi hoppareille lainkaan. Kohdista vihaa suurempaa, yritä saada jotain aikaa. Pikku porvarit näkee Hollywoodun niin nättei. 50 vuotta eteenpäin, nää nuoret kantaa kätteen. Ainoa pelastus, rakentaa uusi demokratia. Ryöstä aaneet valta, kytkee pois byrokratia. Mulle päivä selvä, onks sulle edelleen enigma? Katuslangi roikas, kertaa jäljen niinku stigma. Tasa-arvo, ei oo ihmisille tarmo. Tasa-arvo, ei oo ihmisille armo. Tasa-arvo, ei oo ihmisille tarmo. Tasa-arvo, ei oo ihmisille armo. Money more problems, aurinkomme alla. Aurinko muuttuu mustaksi ja ihmiset ottaa valla. Ihmiset muuttuu eläimiksi, palataan luontoon. Palataan takas valkoista vastaan punaiset muotoon. Tietää pääoma, tasa-arvo syö pääoma. Sauli Niinistö tarvii sun pieni pääloma. Naurettavaa palkkaa, ei eletä teidän siives. Kuka jesaa ku oikealla jopa Suvianne Siimes. Istun ikkunan ääressä, dokaa viimeistelee stii. Suunnittele protesti, raittaa oma manifesti. Teksti